Nyt on sunnuntai, mutta tässä tulee varsin epätavallinen sunnuntai-video. Tai no, en mä tiedä. Tällä päivällä joka tapauksessa musavideon kuvaamisia taas kerran. Tällä kertaa Victorin kanssa, mutta ennen sitä mä käyn Lutherin kirkolla messussa. Nyt pitää syödä vielä aamupala ennen kuin mä lähden mihinkään ja ennen kuin mä teen paljon mitään. Pitkästä aikaa taas muistin, kuinka hyvää musiikkia Beatlesien musiikki on. Mä olin välissä kerennyt unohtaa. Ainoa, että kulokkeilla se on ankia kuunnella, koska silloin on keksitty se, että hei, voi olla kaksi kanavaa. Voihan laittaa toiseen kanavaan jotakin aivan muuta kuin toiseen. No, sitten kulokkeilla kuunneltuna se on semmoinen, en nauti. Pitäisi opetella niin, että käsiä taputtamalla tuo sänky petaantuisi. Tämä mä jo osaan. Tällä hetkellä vain noin suuri ongelma, että kun mä lähden messuhun, niin otanko mä sinne jo kuvauskaluston mukaan, että voi suoraan siirtyä musavideon kuvaamiseen. Tein päätöksen. Otan koko kuvauskalustani mukaan jo nyt, kun mä lähden messuhun. Joten sinä, kamera, saat nyt mennä tänne reppuhun. Tulemme hänen eteensä tunnustamme synteemme, panemme niitä aina uudestaan ja uudestaan pois. Ja saamme häneltä sen sanan, joka vakuuttaa sinun syntisi, annetaan anteeksi, koska se synti sovitettiin jo 2000 vuotta sitten ristillä. Messu on ohi. Nyt me suunnataan Victorin kanssa kuvaahan musavideota. Ja meillä on Eetu mukavasti, niin kuin voisi sanoa, että kuskina ja apustajana. Tässä on vähän liukasta. Ylämäki ja takavetoauto, ongelma selätetty. Kakkosvaihe on hyvä silloin, kun pitää saada jäältä vähän pehmeämpi lähtö. Hienoa, ensimmäinen paikka saavutettu. Korppolaismäki. Tämä on kyllä nätti paikka. Sitä ei voi kieltää. En koskaan ollut täällä. Kuvataan uusiksi. Tässä kuvaamme erästä lajille tyypillistä ajanvierettä, jossa Coca-Cola-tölkki heitetään lumikasaan ja se kuvataan hidastuksena. Ei ole sponsoroitu. Ei ole. Harmillista ei ole sponsoroitu. No niin. Tällä nätillä paikalla kuvaukset suoritettu. Järkevästi sillä, että me kielletään jotenkin järkevästi. Kyllä kai. Joo. Miksi muuten se on? No on tämä nyt hankalaa. Nyt meni suunnitelmat uusiksi. Meni. Joo. Mutta eihän se mitään. Valtio meitä vastaa. Kyllä, tai ainakin kaupunki tai joku. Se olisi ollut kiva luostarin välikatu, joka on kiva nätti paikka. Mä voin laittaa yhden kuvampi mielellä otetun. Ja meidän piti siinä nyt kuvata, mutta oli lukko portissa. Munalukko ja portti kiinni. Lisää tarvitaan materiaalia. Tällä hetkellä ei ole tarpeeksi vielä. Harrastustoimintaa haittaavan osion jälkeen tehdään niin, että mä pyöräilen Lutherin kirkolta Victorille ja siinä välissä Eetu heittää Victorin kotia ja itsensä sitten. Ja myös syömään. Joo, Eetu heittää myös yhteensä syömään. Mulla on remonttihommia. Niin. Joten Eetu jättää meidät pikkuhiljaa. Mä uhraudun. Mutta se oli näppärä, että oli jokin ihminen mä autolla. Samaa aikaa. Aika täydellisesti samaan aikaan, jep. Kiitoksia suuresti Eetun avuista, apustuksista. Kyllä. Joo, okay. Heippa. Moikka.
jouhia. Joo, ei ollut helppo. Jumpat, jumpat. Kyllä. Kyllä. Mun jalankakin. Nyt on hieno. Näillä näkymin musavideo on valmis. Toivottavasti. Niin, ehkä. Ja nyt mennään syömään, koska on kauhia nälkä. Kyllä. Tässä oli onneksi aika lähellä tämmönen kiva kebab-paikka, mistä tuota... Vaikuttaa, että saa vaan hyvän kokoisen annoksen, joka on aina kiva juttu. Erittäin kiva juttu. Se oli minusta kyllä vaan hyvä paikka. Joo. Kohtuu halapa ja sillä sai aivan tarpeeksi ruokaa. Kyllä se parempi kuin Milani on. Joo, samaa mieltä. Sanotaan nyt, if you're offended, jos sä triggerit, niin sit sä triggerit. Mä oon yhden kerran käynyt Milanissa ja mä en tykännyt siitä paikasta. Siellä sai vähän sen ruokaa hintahan näin ja se ei ollut minusta niin mahdottoman hyvääkään. Että joo, tuolla sai paljon paremmin hintahan näin ruokaa ja se oli aivan hyvää ruokaa. Tuo oli hyvä paikka, mikäli momentti onkaan. Momentti siinä. Nyt on ruokalepua ehkä pietty tarpeeksi ja nyt mä voisin lähteä kämpälle. Täällä on tullut lunta. Näinkin paljon. Mitä ihmettä nyt yhtäkkiä? Kun käytiin syömässä, niin ei silloin vielä ollut lunta mitään maassa. Hämmentävää. No joo, mä lähden kämpälle. Nyt on materiaaleja siirretty kiintolevylle ja mä oon tässä samalla YouTubesta kahtonut kautta kuunnellut Kangasalan kirkosta majataloiltaa. Siellä on Juhani Tikkanen esiintyy ja luistelijaukkeli Mika Poutala puhuu. YouTubesta näkee aivan live-lähetyksen. Mun pitää ensi viikonloppuna yhdelle vähän isommalle kuvauskeikalle. Pitää kuvata yhdet häät, tai siis niin olla siellä valokuvaajana. Pitää soittaa niille hääihmisille ja kysellä vielä siitä. Minkäs tämä nyt soi? Joo, ainakin se juhulaosuus, että niin mitä siinä on. Joo, näin. Nyt on jotenkinkaan kartalla vähän paremmin ainakin asioista. Minusta tuntuu, että kello on jo, se on vähän yli 9, joten mä ehkä lopetan tämän videon. Oli mukava päivä tämä sunnuntai. Sunnuntaita on monesti muutenkin mukavia päiviä. Mutta tuo musavideoprojekti oli aivan kiva ja mä linkkaan sen musavideon tähän loppuhun. Paitsi jos mä julkaisen tämän ennen kuin se musavideo julkaistaan. Mutta sittenkin mä pistän sen musavideon heti tähän, kun se vain julkaistaan. Tämä video loppuu nyt tähän. Hyvää jatkoa kaikille ja kahtokaa ihmisiä tuo musiikkivideo heti, kun se julkaistaan, eli luultavasti jos se on tässä nyt linkattuna, niin se on julkaistu.